No nyt on sitten mielenkiintoinen paikka. Täällä on hylätty taloja. Toi on ihan varmasti Virusti vanhoja autoja. Näitä on täällä sadoittain. Toi on upea tuolla. Kato, käydään yksitellen ottaa sitten kuvia. Tuollakin kato mettässä. Tuolla. Siellä on mosse. On Fortia ja hetken aikaa ooppeli siinä maa. Mun tubettajakaveri. Mikä lie on toikin? Vekotin olla. Mikä se oli? Onko se Skodan merkki? No niinpä se onkin. Sähän on fiksu kaveri. Ja jatkuu ja jatkuu. Ei ole mitään muuta kuin auto ja auton perä. Hieno Volvo. Täällä on kans tämmönen Skoda-hautausmaa, että katot vaan näkyy. En tiedä paljonko autoja täällä on kaikkinensa, mutta veikkaisin. Riittääkö 100 autoa tänne, mitä täällä on? En osaa sanoa. Siinä on joku vanhan rakennuksen jäänteet. On täällä joku muukin käynyt kattelemassa näköjään. Ja me ollaan ainoita. Mutta joo. Tämmönen paikka. Tämä. Me tästä ruvetaan lähtemään kotia kohti. Ei muuta kuin sitten taas seuraavaa videota on tulossa tuolta yhdestä koulusta ja sitten mä vähän laitan matkakoosteitakin teen tossa. Niitäkin voi käydä kattelemaan sitten. Kappas vaan. Siinä on samanlainen kadetti kuin mullakin. Huomasin vielä. Komia. Komea puu. Täällä on jokainen näistäkin autoista on täynnä pulloja. Ja täällä kattokaa. Mitään muuta näe kuin autojen kattoja.
No Skodia suurin osa siellä. Tää on koko pelto täynnä autoja täälläkin. Ei nyt mennä pisemmällä, mutta vierin vieressä on siellä Skoda. Olutta ainakin on noita tyhjiä tölkkää joka paikka täällä. On kyllä romua. Traktorikin löytyy. Ja kato, siinä on kanttarellikki. Sais siitä. Ei muuta kuin sienisoossia tekemään. Tää vaan jatkuu ja jatkuu, tää romun. Täällä on tallillinen täynnä tavaraa. Joo. Ja Nissani on ihan omassa käyttötarkoituksessa, eli vessana. Tää on romukka. Herran jestas mikä mä... Täynnä työkaluja. Aivan täynnä. Isketään ovesa ja Joo, ne on siellä. Ne on meidän. No ei oteta. Vähän jatketaan taas. Sieltä löytyy kamera tuolta. Ottaa kuvaa, mutta onneksi me ollaan tämmösiä urbaanimatkustajia, jotka ei pahaa tee eikä riko eikä mene mihinkään sisälle, jos ei ole väylä auki, niin mulla ei ole semmoista hätää mitään sen suhteen. Skodia, niin sen mä muistan aikanaan, että tää oli täynnä Skodia, niitä on tuolla sitten ihan jumalaton määrä. Täällä tulee Skodaa vastaan. Nyt on tuolla pelto täynnä. Käydäänkö tuolla katsomassa vai vasta tulla? Mennään vasta sitten kun tullaan. Mielestäni ihan auto on oikeasti ollut. Tää on tainnut paremman auton kuin siinä täällä. Mistä? Joo, kato kun Sä tuolla ois tajunnut, että se on Skoda. pelto täynnä tuolla Skoda. Mennään Onko se omistaja ostanut? Siis kattokaa nyt. Tää on aivan Ihan täynnä autoja tää kaikki. pilven kantamattomia, silmän kantamattomia autoja. En oikein tiedä mihinkä lähtee. Sieltä löytyy asuntovaunukin. Mä en tiedä mikä täällä on. Täällä Tässä on eniten on se, että joku vaan ostanut. Se tyyppi on varmaan ostanut niin sen. en tiedä. Siinä on joku kesäkeittiö ollut jo. Siinä on ollut. Otatte. Täällä on sama Skoda. Täällä on siis Skodan perää. Ja tuolla on pukeilla oleva Volvo. Jaha. Sisälle tuskin päästään. Tää on koskematon paikka. Me taidetaan kuule olla täällä rakas ensimmäisenä.